Nämä asiat minä olen puhunut teille, ette te loukkaantuisi, teidät karkotetaan synagogista ja tulee aika, jolloin jokainen, joka tappaa teidät, luulee tekevänsä Jumalan palvelusta. Ja tämän he tekevät teille, koska he eivät tunne isää eivätkä minua. Mutta tämän minä olen puhunut teille, että kun aika tulee, muistaisitte että minä olen niistä teille puhunut. Ja näitä asioita en sanonut teille alussa, koska minä olin teidän kanssanne. Mutta nyt minä menen hänen tykööni, joka minut lähetti, eikä kukaan teistä kysy minulta, minne menet. Mutta koska minä olen sanonut tämän teille, niin suru on täyttänyt sydämmenne. Kuitenkin minä sanon teille totuuden sinun on parempi, että minä menen pois, sillä jos en mene pois. Ei puolustaja tule luoksesi, mutta jos minä lähden, lähetän hänet teidän tykönne. Ja kun hän tulee, hän nuhtelee maailmaa synnistä ja vanhurskaudesta ja tuomiosta. Synnistä, koska he eivät usko minuun, vanhurskaudesta, koska minä menen isäni tykkö, etkä minua enää näe, tuomiosta, sillä tämän maailman ruhtinas on tuomittu. Minulla on vielä paljon sanottavaa teille, mutta te ette kestä niitä nyt. Mutta kun hän, totuuden henki, tulee, johdattaa hän teidät kaikkeen totuuteen, sillä hän ei puhu itsestään, mutta mitä hän kuulee, sen hän puhuu. Ja hän ilmoittaa teille tulevaiset. Hän kirkastaa minua, sillä hän ottaa minun omastani ja näyttää sen teille. Kaikki, mitä isällä on, on minun, sen tähden minä sanoin. Että hän ottaa minun omastani ja näyttää sen teille. Vähän aikaa, niin ette näe minua, ja taas vähän aikaa, niin te näet minut, sillä minä menen isän tykkö. Piste. silloin muutamat hänen opetuslapsistansa sanoivat keskenänsä, mitä hän sanoo meille, vähän hetki, niin ette näe minua, ja vielä vähän aikaa, niin te näet minut, ja koska minä menen isä. Niin he sanoivat, mitä hän sanoo, vähän aikaa, emme voi kertoa, mitä hän sanoo. Nyt Jahsua tiesi, että he tahtoivat kysyä häneltä, ja sanoi heille, kysykääpä keskenänne, mitä minä sanoin. Vähän aikaa, niin ette näe minua, ja vielä vähän aikaa, niin näet minut. Totisesti, totisesti minä sanon teille, te saatte itkeä ja valittaa, mutta maailma iloitsee, ja te olette murheellisia. Mutta teidän murheenne tulee iloksi. Naisella on synnytyksen aikana murhetta, sillä hänen hetkensä on tullut, mutta heti kun hän on syntynyt lapsesta, ei hän enää muista tuskaa, ilosta, että mies on syntynyt maailmaan. Ja nyt teillä on murhetta, mutta minä näen teidät jälleen, ja teidän sydämenne iloitsee, eikä teidän ilon kukaan ota teiltä pois. Ja sinä päivänä ette kysy minulta mitään. Totisesti, totisesti minä sanon teille, mitä ikinä te anot isältä minun nimessäni, sen hän antaa teille. Tähän asti ette ole anoneet mitään minun nimessäni. Anokaa, niin te saatte, että teidän ilon olisi täydellinen. Tämän minä olen puhunut teille sananlaskuissa, mutta aika tulee, jolloin en enää puhu teille sananlaskuilla. Vaan minä osoitan teille selvästi isästä. Sinä päivänä te anot minun nimessäni, Enkä minä sanot teille, että minä rukoilen Isää teidän puolestanne, sillä Isä itse rakastaa teitä. Koska te olette rakastaneet minua ja uskoneet minun lähteneen Jumalan tyköä, minä olen lähtenyt Isän tyköä ja tullut maailmaan, taas minä jätän maailman ja menen Isän tykkö. Hänen opetuslapsensa sanoivat hänelle, katso, nyt sinä puhut suoraan etkä puhu sananlaskua. Nyt me olemme varmoja, että sinä tiedät kaikki, etkä tarvitse, että kukaan sinulta kysyy. Tästä me uskomme, että sinä olet Jumalasta lähtenyt. Jahsua vastasi heille, uskotko nyt? Katso, hetki tulee, ja nyt on tullut, jolloin te hajoat, kukin omiensa tykkö, ja jätät minut yksin. Enkä kuitenkaan ole yksin, sillä isä on minun kanssani. Tämän minä olen puhunut teille, että teillä olisi minussa rauha. Maailmassa te saatte ahdistusta, mutta olkaa turvallisella mielellä. Olen voittanut maailman.